Auni Parmas. Kas? Auni, vanha juoppohullu. Ootko sekoillut viime aikoina kännissä? Mennään sisään. Mikä sillä nyt on niin kamalaa salasta? Kotiaako pillu? Me mennään sisälle, pistetään värttinä soimaan ja tarkastetaan vakinan kunto. Istu, ole hyvä. Mä seison mieluummin. No onko se pillu noin kipeä? Onko se nyt pantu ihan miten? Jumalauta, Sirkka! Sä et voi huudella tuolla käytävillä potilaiden vaivoista kaiken kansan kuulen. Tästä on puhuttu aikaisemminkin. No mitä mä nyt oon huuellut? Mun intiimejä asioita, että onks mulla alapäässä jotain tai... Auni, kun ei lääkärit sillä tavalla jaottele vaivoja ylä- tai alapäähän. Mulla on aivan saatana sama, onko sulla ongelma otsalohkossa vai alamummelissa. Kun ne on jokaisen omia asioita, eikä niistä huudella tuolla käytävillä. Vaikka sulle ei olisi mitään väliä, niin jollekin muulle voi olla. Onko selvä? Jee. Mikä sua nyt sitten vaivaa? No, täytyisi varmaan ottaa joku kuuri, kun tässähän tosiaan ehti tapahtua kaikenlaista ja nyt ehkä... Noniin, eli kuuripillun takia. No voi kai sen sitten niinkin sanoa. Ja se sanotaankin niin. Minä laitan sulle kuule semmoisen bakteerisulattajakuuri, että lähtee kaikki vaivat sankkerista hampaisiin. Sankkerista ja sanaa ei saa sanoa sitä sankkerisanaa. Kyllä se kuuri loppuu, vaikka kutina vakinassa vähenisikin. Se kato, tippuri tarttuu vielä sen jälkeenkin, kun oireet helpottaa. Pidä nyt, Sirkka, turpas. Sinäkin oot sellainen, joka joka kadunkulmassa jakelee sitä toosaa. Sulla on kuulemma joku ammattiurheilija kierros. Sirkka, sä oot lääkäri! Sinä oot poliisi. Vatanen Kalevi. No nyt! Nythän se onkin Vatasen Kalevilla joku ihan hirveä sairaus, kun oikein porukassa lähetti sitä lääkärille näyttämään. On flunssaa ja henkeä ahistaa. On kuumetta. Kuule sikotauti sulla on, kun oot tommonen passo! Susta pitäisi joulukinkku tehdä ja syöttää läskit talitinteille. Päivää, kuka se siellä? Minä olen hänen vaimonsa, Viivi Vatanen. Me teemme kyllä teistä valituksen teidän käytöksenne takia. Yes, ja toivotaan Viivi, että se menee läpi sinne patologian laitokselle, ettekin joku päivä tuutte. Ja minä pistän teidän munuaiset lasipurkkiin kellumaan! Kuristan sen Sirkan. Sen on nyt loputtava! Siellä se huutaa kaikki ihmisten intiimiasiat koko maailmalle! Jokainen saa hävetä silmät päästään. No, mitäs ihmeen intiimiasioita sitä Aunilla nyt on? No voi saatana! Täälläkin sama kaksimielinen ralli päällä. Rauhoitu nyt. Tää koko elämä on kuin jostain joutavasta telkkarisarjasta, jossa koko ajan sutkautellaan kaksimielisiä latteuksia olla olevinaan niin helvetin nokkelia! Mä oon niin kyllästynyt kaikkeen sellaiseen. Eipä tuntunut olevan yhtään sen ihanampaa se elämä muualla. Niin just. Aika nopeasti sä tulit takaisin Valkeakoskelle kuuntelee näitä meidän latteuksia. No sitä mä ihmettelen itekin. Olisit takaisin ruotuun. Niin kai sitten. Mistähän syvällisestä tekin mukaan äsken juttelitte? Kiva kun kysyit. Me itse asiassa puhuttiin äsken Otson perseestä. Mitä? Onko Parmaksella moonikset, kun huutaa täällä laikkapunaisena? Ai jumalauta! Kun edes yhden kerran sais pienen hetken keskustella jonkun kanssa silleen sivistyneesti! No älä nyt siihen synnytä. Jos ei meidän seura kelpaa, niin me juttele henkeviä sen jääkiekkoilijan kanssa. Ei kun hei. Huuda paha pois. Anna tulla. Perse! Vielä. Kikkeli! Tämä on nyt sitä yhteen hiileen puhaltamista. Hyvää huumoria. Lisää.